Jos haluat herättää pahennusta ja vaikka et haluaisikaan, ota puheeksi kristitty seksuaalimoraali, siis se oikea eikä vesitetty versio, jossa mies ja nainen solmivat elämän pituisen liiton, jossa seksi on varattu vain avio puolisolle ja avioliitossa. Tulee hiljaista. Pilaat tunnelman. Sinusta tulee syyllistäjä toisten asioihin puuttuja, pahimmaisessa tapauksessa ilon pilaaja, aadasmielinen sukupuoli poliisi. Minua ei kiinnosta jonkun ihmisen sukupuoliasiat, mutta minua kiinnostaa se, mitä seksuaalinen vallankumous on saanut aikaan ja mitkä ovat sen hedelmät ensin lännessä ja sitten koko maailmassa myös kirkolle abortteja, lapsiluvun putoamista, avioeroja, sisarusten määrän romahtamista, suku- ja perhesiteiden väljentymistä, sukupuolitautien ö, leviämistä, erilaisten perversioiden hyväksymistä, jopa hyysäämistä. Mitä sanoo Kristus? Sen, minkä Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottako. Missä ja kuka sanoo tämän asian kirkossa ja seurakunnissa? Juutalaiset kiusasivat Jeesusta kysymyksellä avioliitosta tarkoituksenaan puhua hänet pussiin, nolata. Me tiedämme, että tämä ei onnistunut. Kysymys oli vaimosta, jonka mies kuoli ja hänet otti velivaimokseen ja velikin kuoli ja niin edelleen. Lopulta vaimokin kuoli kenen kanssa vaimo on taivaassa, jota siis saddukeuksen mukaan taivasta ja ole olemassakaan, niin kenen kanssa hän on siellä naimisissa? Jeesus vastasi, taivaassa ei olla aviossa, vaan kuten enkelit taivaassa. Avioliitto päättyy, kun kuolema erottaa. Kuolema kuuluu tähän maailmaan, ikuinen elämä on jotakin muuta. Poissa ovat murheet ja huolet, mustasukkaisuus ja masentuneet ja murskatut mielet. Jumala antoi meille avioliiton avuksi ja iloksi, ei kaaleeksi. Matteuksessa huomautetaan meitä 19, luku 19, jakeet 10-12. Opetuslapset sanoivat hänelle, jos miehen on näin laita vaimoonsa nähden, ei ole hyvä naida. Mutta niin sanoi heille. Ei tämä sana kaikkiin sovellu, vaan ainoastaan niille, joille se on suotu. Sillä on niitä, jotka syntymästään äitinsä kohdusta saakka ovat avioon kelpaamattomia. Ja on niitä, jotka ihmiset ovat tehneet, avioon kelpaamattomaksi, ja niitä, jotka taivasten valtakunnan tähden ovat tehneet itsensä avioon kelpaamattomiksi. Joka voi sen itseensä sovittaa, niin sovittakoon.